Ei, mitä pois. Mitä hitto? Häh? Game save ruki siinä. Nyt on joku isompi jörkkimörkki tän. Ai. Missä se tulee? Otetaan sieltä. No mitä tässä nyt pitää tehdä? Jaa, tuolla on tuo. Mut tota... Niinku mitään. Au. Aa, minun pitää houkutella se ampumaan tonne. Ilmeisesti tähän. Tähänkö? Mitä nyt on taas tätä hittolaita? Näin. Siis tänne päähän se oli ihan helppo, kun sä tosta noin ja sä ampuu sen tohon. Mitenköpä mä saan sen tänne ampumaan? Hei, vai tota, teinkö mä nyt sen virheen, että tota... Mä käytin ton, niin se olisi mennyt käyttää... Saaskohan sen tuplasti? Nyt on tiukka paikka. Aika useasti on tässä pelissä sanonut sen, mutta tota... Niin, elikkä tuo ei riitä tuo. Niin kokeillas tämä nyt tästä. Ei. Mitenkään minun tappaa tuo vaan? Nyt kyllä epäonnistu ainakin hyppy ihan täys.
Ei se aina ampuu ton. Oho. Mitenköpähän tämä niin kuin nyt tässä sitten tekee? Ei tässä hirveästi paikkoja oo minne mennä. Tuolta saa muuten lisää auskatyyppi tuon vasemmalla puolella. Mutta tosta saa kyllä lisää noita energioita. Hassusti sanottu. Ja tuolta saa lisää noita. Soul Link is ready. Kun minä en tällä hetkellä tee Soul Linkille yhtään mitään. Mä en tiedä tarvihenko minä sitä niinku... Ainoa mitä mä voin keksiä on, että mun pitää tappaa toi. Nyt minä olen pihalla kyllä. Ei tästä mitään hyötyä samalla tavalla hyppiä koko ajan. Ei. Kokeillaanpas tappaa tämä. Ahaa, mä sain sain muuten hei damagea annettua sille. Huoli, mutta kokeillaanpas tuota nyt. Että tuota... Ammutaan. Haetaan tosta. Joo, siltä lähti muuten damagea pois. Eli mä tapoin sen. Okei, eli tappamalla pääsee eteenpäin. Mut tota... Game save. Ei mä saa ability pointin taas. Eli nyt mulla on... Nyt mulla on tota kaksi... Pitäisköhän... Save pointi tehdä tähän. Okei. Okay. Älä hyppää sinne päin. Älä nyt! Okei, nyt tehdään save pointti tähän. Alakauttahan me oltiin menty jo, että ei tarvitse sieltä kautta mennä. Ah.
Aa, mitenkäs mä pääsis, juoksinko mä vaan tosta? Ja ekaa kertaa se oli niin vahinko juttu, että... Näin. Sieltä tulee tuo iso örmely tuolta. Ylhäältä. Ja tuolla on tuo. Alright. Täällähän minulla ei ole ennen kuin mulla on kaksi avainta jo.